Liisa Murto siis työskentelee ihmisoikeuslakimiehenä vammaisten ihmisoikeusjärjestö Kynnys ry:ssä ja hän on osallistunut myös ja osallistuu itsemääräämisoikeuslain valmisteluun toimikunnan jäsenenä ja sen jälkeen häntä on kuultu asiantuntijana valmistelevissa työryhmissä. Murron tämänhetkisiin työtehtäviin kuuluu lisäksi johtaa vammaisten ihmisoikeudet asumisessa projektia. Ole hyvä, Liisa. Kiitoksia. Joo, mennään vaan tämmöiseen, pureudutaan yhteen yksityiskohtaan. Tässä oli Paulin puheessa oli hyvin hyviä asioita näistä ihmisoikeuksista ja perusoikeuksista ja sitten tässä JP:n esityksessä niistä huomioista, mitä eduskunnan oikeusasiamiehelle on tullut. Mutta mä ajattelin tässä omassa esityksessä, niin meidän nimenomaan tähän itsemääräämisoikeuteen ja yksityisyyden suojaan, ja miten ne tulee huomioida sitten, kun tehdään esimerkiksi palvelutarpeen arviointia ja palvelusuunnitelmaa. Mihin painan? Näin toi. Joo. No niin, just väärinpäin. Tämä menee epäloogisesti mun mielestä. No niin. Mutta eli tämä on varmaan kaikille tuttua, mutta otin vielä tähän, että mitä se itsemääräämisoikeus tarkoittaa. Mikä se on? Hirveän paljon puhutaan itsemääräämisoikeudesta, mutta mitä se oikeasti on? Ja ensinnäkin nostaisin sen, että se on perus- ja ihmisoikeus. Ja se tarkoittaa sitä, että henkilö on oikeus osallistua itse oman elämänsä päätöksentekoon. Ja vaikuttaa siihen, olla mukana siinä ja tehdä omaa elämään koskevia ratkaisuja. Ja se on niin kuin hyvä muistaa, että se ihan oikeasti on perusoikeus ja se koskee yhtäläisesti kaikkia ihmisiä. Kaikilla vammaisilla henkilöillä on ihan yhtäläinen itsemääräämisoikeus kuin kenellä tahansa muulla. Mutta sitten pitää tietenkin huomioida se, että jotkut henkilöt tarvitsee sen itsemääräämisoikeuden käyttämiseen tukea, ohjausta, jotta sitä pystyy käyttämään. Että ei sitten myöskään voi ajatella niin, että jos ei henkilö pysty sitä käyttämään, niin sitä ei huomioida, vaan että henkilöllä on se itsemääräämisoikeus, mutta saattaa tarvita sitä tukea sitten sen käyttämiseen ja se on sitten myös järjestettävä. Ja sitten jos mietitään, tästä on mun mielestä Pauli sanoi aamulla tosi hyvin sen, että meillä on ne oikeudet, meillä on ne niin kuin perusoikeudet, meillä on myös ihmisoikeudet, ihmisoikeussopimuksissa jo ne, mitä vammaisten henkilön oikeuksien sopimuksessa on. Mutta sieltä vammaissopimuksen kautta me saadaan niin kuin ehkä vähän lisää työkaluja siihen, että miten oikeasti huolehditaan siitä, jotta ne perusoikeudet ja jo muualla taatut ihmisoikeudet sitten toteutuu yhdenvertaisesti myös vammaisilla. Ja tästä itsemääräämisoikeus, se on yksi yleinen periaate vammaissopimuksessa ja siitä on myös sitten useammassa eri artiklassa se on myös mainittu. Mutta sen koko sopimuksen myös lähtökohta on se tietty niin kuin normaalioiden periaate ja se yhdenvertainen osallisuus yhteiskuntaan, joka pitää sisällään sen itsemääräämisoikeuden. Ja tässä mä nostaisin vaan esille tämän 12 artiklan sen takia, kun mä puhuin tuossa siitä tuesta. Eli henkilö saattaa tarvita tukea sen itsemääräämisoikeuden käyttämiseen. Ja täällä on tämä 12 artikla, jossa todetaan, että sopimuspuolet toteuttavat asianmukaiset toimet järjestääkseen vammaisten henkilön saatavat tuen, jota he mahdollisesti tarvitsevat oikeudellisen kelpoisuutta käyttäessään. Ja tätähän meillä ei vielä tällä hetkellä lainsäädännössä varsinaisesti ole. Eli täytyy toivoa, että nyt sitten uudessa vammaislainsäädännössä tai sitten itsemääräämisoikeuslainsäädännössä niin on selvästi myös määritelty sitten se, että henkilöllä on oikeus sitten mahdollisesti saada sitä tukea. Ja nämä nostan nyt sen takia, jos puhutaan niin itsemääräämisoikeudesta ja sitten kohta myös tuossa yksityisyyden suojasta, sitten kun näitä tehdään palveluntarpeen arviointia, palvelusuunnitelmaa, niin siinä niin kuin huomioida myös sitten tämä kysymys, että kun mietitään sitä palvelutarpeen arviointia,
niin silloin se henkilö osallistetaan itse siihen arviointiin ja myös sen suunnitelmaan. Ja sitten huolehditaan siitä, että myös kommunikaation keinot, tuki ja muu on sitten niin kuin asianmukaisia, jotta henkilö tosiasiallisesti pystyy osallistumaan itse sitten siihen prosessiin. Että ei sitten ulkoisteta sen takia henkilöä pois siitä oman elämän päätöksenteosta, jos hän ei kykene käyttämään esimerkiksi kielellisesti ilmaisemaan itseään tai tarvitsee jotain muuta tukea sen asian niin kuin ymmärtämiseen ja oman mielipiteensä esittämiseen. Ja sitten mä otin vaan tähän, että mitä nimenomaan sitten vammaispalveluissa tämä itsemääräämisoikeus, niin sehän jo niin kuin lähtee siitä, että jos sen vammaispalvelulain tarkoituksena on edistää vammaisen henkilön edellytyksiä elää ja toimia muiden kanssa yhdenvertaisena yhteiskunnan jäsenenä ja ehkäistä ja poistaa vammaisuuden aiheuttamia haittoja ja esteitä. Niin jotta tämä toteutuu, niin siinä sitten pitää todella niin kuin osallistaa henkilö itse siihen ja huolehtia sen itsemääräämisoikeuden toteutumisesta. Ja sitten meillä on sitten myös tämä sosiaalihuolto, niin kuin sosiaalihuollon asiakaslaki tai laki asiakkaan oikeuksien. Toivottavasti sosiaalihuollossa, mitä nyt virallinen, mutta puhutaan asiakaslaista kaikkea täsen, niin että on myös otettava huomioon asiakkaan toivomukset, mielipide ja muutenkin kunnioitettava asiakkaan itsemääräämisoikeutta. Ja nythän meillä on sitten tässä, mä siis niitä tähän laittanut, mutta uudessa tai näissä kehitysvammalain uudistetuissa pykälissä, niin siellä on tämä 42 ja 42a pykälä, missä on hyvinkin tarkasti sitten otettu huomioon se itsemääräämisoikeuden edistäminen ja mitä toimenpiteitä sitten tulee tehdä, jotta se itsemääräämisoikeus toteutuu. Ja sitten jos mennään toiseen, eli tässä oli niin kuin nämä kaksi asiaa, siis nämä perusoikeudet, itsemääräämisoikeus ja sitten yksityisyyden suoja. Ja tämä on toinen asia, mikä aika helposti sitten jotenkin ajatellaan, että jos henkilö on kun palveluiden piirissä, on asiakkaana, vammaispalvelun asiakkaana tai jossain asumisyksikössä, että jotenkin tämä oikeus olisi heikompi. Mutta se on ihan yhtä lailla yhdenvertaisesti myös yksityisyyden suoja koskee kaikkia henkilöitä, myös niitä henkilöitä, jotka saa niitä vammaispalveluita tai on niiden palveluiden piirissä. Eli jokaisella on, jos miettii, että mikä se yksityisyyden suojan sisältö on, eli on oikeus tulla arvioiduksi oikeiden ja tarpeellisten tietojen perusteella, oikeus vaikuttaa ja päättää itseään koskevien tietojen käsittelystä, oikeus tietää tietojensa käsittelystä ja käsittelyn tarkoituksesta ja oikeus järjestää yksityiselämänsä ilman perusteetonta ulkopuolista puuttumista. Ja tämähän on kauhean oleellinen asia, jos mietitään justiin palvelutarpeen arviointia ja palvelusuunnitelman tekemistä. Eli miten huomioidaan yksityisyyden suoja ja mitä kaikkea siihen yksityisyyden suojaan kuuluu. Ja myös sitten, että muistetaan, että se on hyvin vahva, se on perusoikeus ja se pitää niin kuin sillä kunnioituksella myös sitten miettiä, kun punnitaan sitten niitä eri tilanteita, että esimerkiksi justiin sitten, kun tehdään palvelutarpeen arviointeja, niin mitä kaikkia sitten tietoja voidaan saada ja millä tavalla voidaan sitten palveluiden järjestämisestä puuttua henkilön yksityisyyden suojaan. Ja tämä yksityisen suoja, tämähän on, niin kuin, on tosi laaja kysymys, ja tästä voisin puhua koko päivän, mutta nyt kun on tämä lyhyt aika tässä, niin otan tästä nyt yhden osion, on sitten tämä, mikä tässä perusoikeussäännöksessäkin on, että henkilötietojen suojasta säädetään tarkemmin lailla. Eli tähän yksityisen suojaan kuuluu sitten yhtenä osana tämä niin kuin tietosuoja ja henkilötietosuoja ja niin kuin henkilötietojen suojaaminen. Ja mikä sitten on henkilötietoa, kun puhutaan henkilötiedosta, niin mitä se tarkoittaa? Eli se on sellaiset jotkut kuvaavat merkinnät, minkä perusteella voidaan identifioida se henkilö. Se voi olla myös valokuva,
Mutta se voi olla jotkut että jos pienellä paikkakunnalla esimerkiksi on yksi ainoa vammainen henkilö, niin silloin aika nopeasti tulee sitten kysymykseen, että se henkilö voidaan identifioida. Mutta että silloin, että nimi, esimerkiksi usein, miten ne on justiin nimi, osoite, tiedot, niin tämmöiset, nämä on henkilötietoja. Silloin kun, ja sitten tästä on, tehty, on laki, tämä henkilötietolaki, joka nimenomaan sitten käsittelee siitä, miten näitä henkilötietoja käsitellään. Mutta että se on niin kuin aika että se ei tarvitse olla joku määrämuotoinen rekisterimerkintä, että silloin on kyse henkilötiedosta. Se voi muodostua jo muutenkin ja muussakin yhteydessä. Mutta sitten meillä on tämä henkilötietolaki. Ja nyt kun me eletään tässä hetkessä, jossa meillä kaikki lait, tai nyt kaikki lait, mutta nämä, mitä liittyy näihin vammaispalveluihin ja tähän koko sosiaalipuoleen, niin on uudistettavana, ja niin on myös tämä henkilötietolaki. Eli on tullut tietosuoja-asetus, joka on siis EU-asetus, ja se on hyväksytty viime keväänä, ja siinä on voimaan, niin kun, se tulee semmoisenaan voimaan, mutta siinä on tiettyjä asioita, mitä voidaan niin kun jäsenvaltioissa määritellä toisin, ja siinä on se voimaantuloaika on kesällä 2018. Ja oikeusministeriössä on työryhmä, joka valmistelee lainsäädäntömuutoksia sitä, että miten tämä laki sitten ja mihin kaikkiin muihin lakeihin siihen tulee sitten muutoksia. Mutta tällä hetkellä tämä laki tämmöisenään on sitten voimassa. Ja tässä laissa on hyvin valmasti lähdetty siitä, että miten niitä tietoja, niin kuin, miten niitä voidaan käyttää. Ja siellä on tosi laaja, että mikä kaikki on se tietojen käyttämistä, se on keräämistä, luovuttamista, kirjaamista ja muuta. Mutta kaiken lähtökohtana on se tarpeellisuusvaatimus. Ja nyt jos mietitään taas sitä palvelutarpeen arviointia ja palvelusuunnitelmaa, niin tämä tarpeellisuusvaatimus. Eli mitä tietoja esimerkiksi sosiaalityöntekijä voi ja pitää, niin kuin, tai lähinnä lähdetään, että voi kysyä ja voi saada selville, niin siinä pitää lähteä siitä tarpeellisuusvaatimuksesta ja nimenomaan sen käyttötarkoituksen. Mikä sen tiedon käyttötarkoitus on? Mihin sitä tarvitaan? Miksi sitä tietoa kerätään? Ja silloin vaan tarpeellinen tieto on mahdollista sitä tietoa käyttää. Ja sitä tietoa saadaan tietenkin asiakkaalta, mutta sitten myös muualta voidaan hankkia sitä tietoa. Ja lähtökohta on aina se asiakkaan suostumus, mutta sitten meillä on lukuisia lainsäädöksiä, missä sitten mahdollistetaan tiedon saaminen sitten myös ilman asiakkaan suostumusta. Mutta myös siitä, että jos kerätään jotain tietoa, pyydetään esimerkiksi joltain toiselta viranomaiselta jotain tietoa, niin ei saa pyytää mitään muuta kuin sitä tarpeellista tietoa, mitä siihen nimenomaiseen asiaan tarvitaan. Ja myöskään sitten sillä tietenkin luovuttajalla on velvollisuus varmistaa se, että tällä tiedon pyytäjällä on oikeus saada se tieto, mutta siinä myös pitää sitten määritellä tarkkaan se, että mitä varten sitä tietoa ja mikä on se just nimenomaan se tarpeellisuusvaatimus. Ja kun mietitään sitä tarpeellisuutta, niin silloin tietenkin on siis erityislainsäädännössä on määritelmiä ja sieltä kautta sitten voidaan paremmin päästä kiinni se, että mikä tieto on sitten tarpeellista. Ja sitten toki kun on sosiaalihuollosta ja vammaispalveluista, niin se on myös arkaluontoista tietoa. Eli henkilötietolaissa on todettu, että esimerkiksi terveydentila, sairaus, rikokset, vakaumus, sosiaalihuollon tarve, etuudet, ne on niin sanottuja arkaluontoisia tietoja. Ja niissä on aina sitten vielä vahvemmat vaatimukset siitä, että miten niitä voidaan käyttää ja miten niitä voidaan käsitellä. Ja tässäkin just se, että esimerkiksi jotain vammaispalveluita, jos niitä asioita mietitään jotain vammaispalvelun tarvetta, niin esimerkiksi mitkä on sitten semmoisia terveyteen liittyviä tietoja, mitkä on sen vammaispalvelun kannalta välttämättömiä tarpeellisia tietoja. Ja sitten
kolmas tämmöinen tärkeä, mikä on hyvä muistaa, on tämä virheettömyysvaatimus. Eli ne tiedot ei saa olla virheellisiä, epätäydellisiä tai vanhentuneita. Eli jos semmoisia ne on, niin ne pitää muuttaa. Ja tähän liittyy tähän virheettömyysvaatimukseen tämä tarkastusoikeus, eli henkilöllä on oikeus tarkastaa omia tietojaan ja myös tiedonsaantioikeus, eli on oikeus saada tietää, mitä tietoja henkilöstä on kerätty. Katson täällä jossain vaiheessa justiin mietin, että mutta ehkä just tästä, niin kun miettii just tämä tarkastusoikeus ja tietojensaantioikeus ja koko tämä, niin kun tämä henkilötieto, niin tähän linkittyy myös sitten siihen itsemääräämisoikeuteen ja siihen, että esimerkiksi tämä, että kenellä on tarkastusoikeus ja lähtökohtaisesti se on henkilöllä itsellään. Ja se on se, että valtakirjalla ei voi esimerkiksi käyttää tätä tarkastusoikeutta. Mutta sitten jos on kyse alaikäisestä lapsesta, niin tietenkin siinä tulee sitten huoltaja. Mutta sitten jos lapsi on esimerkiksi kieltänyt tietojensa luovuttamisen, niin silloin ei ole myöskään tarkastusoikeutta. Ja sama sitten, että jos henkilöllä on esimerkiksi täysikäinen, jolla on edunvalvoja, Niin milloin edunvalvojalla on oikeus sitten käyttää esimerkiksi tiedonsaantioikeutta tai tarkastusoikeutta, niin se riippuu sitten ihan siitä, että mihin se edunvalvoja on määrätty, mikä sen edunvalvojan toimivalta on. Ja ainoastaan semmoisissa asioissa on edunvalvojalla oikeus sitten niiden tietojen saamiseen tai siihen tarkastusoikeuden käyttöön. Eli nämä oli niin kuin sieltä henkilötietolaista. Sitten ihan lyhkäisesti mennään taas takaisin näihin spesiaalilakeihin. Eli meillä on tämä sosiaalihuollon asiakirjalaki. Ja siellä on myös tämä todettu, että nämä tarpeelliset ja riittävät tiedot. Eli tämä on, tästä kirjaamista ja keräämistä. Ja sielläkin puhutaan tarpeelliset ja riittävät. Ja nimenomaan sitä tarpeellisuutta, eli mikä on sitten se tarpeellinen tieto. Ja sitten, niin kun sitten puhutaan vammaispalveluista, niin mikä silloin pitää miettiä, että mitä varten se palvelu on järjestetty. Ja sitä kautta lähteä sitten miettimään, että mikä on se tarpeellinen tieto. Eli onko niin kuin esimerkiksi sosiaalityöntekijällä oikeus saada henkilöstä, että mitä tekee, kuinka paljon, että mitä tekee päivällä, missä käy, mitä tekee. Eli vähentääkö se jotenkin sitä yksityisyyden suojaa, itsemääräämisoikeutta, jos saa näitä palveluita. Ja se pystytään mun mielestä vain yksittäistapauksessa ratkaisemaan, että mikä on se tarpeellinen tieto, mutta siinä pitää muistaa se, että jos sitä punnintaa käydään, niin se yksityisyyden suoja ja itsemääräämisoikeus, ne on perusoikeuksia. Ja silloin pitää olla niin kuin vahva peruste siihen, että miten tarkkoja yksittäisiä tietoja henkilön yksityiselämästä kerätään. Että onko ne oikeasti sitten tarpeellisia. Mutta sitten siellä on toisella puolella se, että henkilöllä on oikeus saada riittävät esimerkiksi palvelut ja oikeanlaiset palvelut. Niin taas sen määrittelemiseksi, sen tiedon saamiseksi niitä tietoja tarvitaan. Ja ilman niitä taas sitten ei voida määritellä, että onko se palvelu, onko se oikea, onko se riittävä. Ja myös se, että nostin tähän tämän vammaispalvelulain 3 pykälän, että on otettava huomioon asiakkaan yksilöllinen avun tarve. Ja sehän tietenkin, että jotta se voidaan huomioida se yksilöllinen avun tarve, niin henkilöstä pitää saada tietoja, eli mikä se yksilön avun tarve on. Eli tämä on semmoista mukavaa tämmöistä punnintaa koko aika näiden eri asioiden kesken, että miten, millaista tietoa sitten voidaan kerätä. Ja lakejahan tähän asiaan liittyy. Mä listasin vaan tähän näitä, että jos puhutaan tietosuojasta sote-palveluissa, niin että on niin kuin hyvä ainakin huomioida, että mitä kaikkea lainsäädäntöä on, koska tähän kuuluu sitten, mitä mä en nyt tässä käynyt, siis julkisuuslaki,
ja tota, siellä olevat säädökset sitten myös esimerkiksi tietojen luovuttamisesta ja tota, mikä on julkista tietoa, mitä on salassa pidettävää tietoa. Eli tota, lakeja sen osalta riittää, mutta sitten tota, yhteenvetona, että jos mietitään näitä, niin justiin toi, että lähtökohtana on tämä itsemääräämisoikeus ja siinä huomioitava sitten se tuki sen itsemääräämisoikeuden käyttämiseen. Ja sitten että, sit nostaa myös tämän edunvalvonnan tähän, että ei lähtökohtaisesti ajatella, että jos henkilöllä on edunvalvoja, eli silloin sitten se tieto kysyttäisiin edunvalvojalta tai tieto annettaisiin edunvalvojalle, vaan se pitää miettiä, että mihin tarkoituksen se edunvalvoja on, eli onko sillä edes oikeus sitten saada niitä tietoja ja tota, mikä se osallisuus siinä prosessissa on. Ja, tota, ja sitten justiin yksityisyyden suoja ja siinä ne salassapitoasiat, mutta myös sitten asiakkaan ilmoitusvelvollisuus. Eli asiakkaalla on esimerkiksi muuttuneista olosuhteista on ilmoitusvelvollisuus. Ja, tota, ja sitten just se, että jotta se on yksilöistä tarvetta vastaava se palvelu, niin silloin myös sitä mennään sinne yksityisyyden suojan puolelle. Ja, tota, ja sitten tietenkin, että aina on oltava ne lainsäännökset siihen, että niitä salassa pidettäviä tietoja voidaan kerätä, käsitellä ja luovuttaa. Ja, tota, ja sitten niistä on aina oltava, niin kuin, oltava se lainsäännös, että miten tai asiakkaan suostumus. Ja mitkä on sitten sitä tarpeellista tietoa. Et se tarpeellinen tieto, se on varmaan niin kuin se kaikkein oleellinen siitä tota, asiasta. Ja sitten on niin kuin, nyt mä oon puhunut enemmänkin sitä, että mitä niin kuin palvelutarpeen arvioinnissa ja palvelusuunnitelmassa. Mutta sittenhän nämä samat asiat sitten menee, kun on sitten sitä palvelua toteutetaan. Niin ihan samat asiat tulee siellä. Ja sitten myös se, että miten niistä asioista, kenen kanssa ja miten niistä voidaan puhua. Eli esimerkiksi jossain asumispalveluissa, niin ei ole oikeutettu puhumaan siellä yleisesti muiden asukkaiden asioista. Eli huomioida se yksityisyyden suoja myös niiden sitten palveluiden järjestämisessä. Ja tämmöinen pikaluento tästä isosta aiheesta. Kysymyksiä. Kiitoksia oikein paljon hyvästä valaisevasta puheenvuorosta. Olisiko kysymyksiä Liisalle? Tämä irtosi just. Ei, tyhjentävä viesti. Esitys. Ei, tuolta löytyy tuolta keskeltä. Käsi ylös siellä. Noin, hyvä. Joo, kiitos Parviaisen Tarja Autismi Aspergerin liitosta. Tota, niin, tämä on ehkä semmoinen kommentti tai pohdiskelu puheenvuoro enemmän, tai voit ottaa toki kantaakin, jos löydät tästä oikein kysymyksen. Eli kun nyt tässä sote-uudistuksessa, niin yhtenä keskeisenä ikään kuin, niin kuin myöskin niin kuin näitä tota, kustannusten kasvun hillintää ikään kuin mahdollistavana asiana, niin on pidetty tätä tiedonkulun sujuvuutta ja sitä, että tieto kulkee palvelun tuottajalta toiselle ja sosiaalipuolelta terveydenhuollon puolelle ja niin edelleen. Niin, tota, niin ootko pohtinut tätä, niin kun, no tulee tältä kysymyskin, että ootko pohtinut tätä nyt tämän niin kun, tietosuojan ja tota, niin itsemääräämisoikeuden ja tota, niin yksityisyyden suojan näkökulmasta, koska itse näen, että siinä on kyllä aika paljon haasteita, kun on ollut tota, niin molemmilla puolilla sekä sosiaalipuolella että terveydenhuollon puolella näiden kysymysten kanssa tekemisissä. Joo, eli siihen sanoisin saman kommentin, että lähtökohta on se yksityisyyden suoja ja itsemääräämisoikeus. Eli sitten tota perusteluita sille, että miten sitä tietoa luovutetaan, millä tavalla, niin siinä pitää tietenkin ne lainsäännökset olla. Ja sitten sit justiin se, että tota, mikä, ja mitä tietoa, että se on sitä tarpeellista tietoa ja, tota, ja kenelle sitä. Että ei saa, niin kuin, just, että ei saa unohtaa sitä, että sillä henkilöllä, joka on näiden palveluiden piirissä, niin on yhtäläisesti se oikeus siihen yksityisyyteen. Mikrofonia.
Semmoinen tähän liittyen, että eikö asiakkaan luvalla saa lähettää tietoa? Kun tässä niin kun puhutaan vain lakipykälistä, mutta jos asiakas haluaa, niin tietoa voidaan lähettää. Joo, se mulla oli siellä. Mä sanoin kyllä, että se oli, se asiakkaan suostumus. Mutta se pitää olla tietoinen suostumus, ja siinä on niin kun tosi tärkeää myös se itsemääräämisoikeus, että se on niin kun sen asiakkaan niin kun, tietoinen suostumus, se tietää mitä tietoja kenelle, mihin tarkoitukseen niitä tietoja luovutetaan, ja sitten just, että ei niin kuin esimerkiksi sitten kysytä edunvalvojalta, jos on semmoinen henkilö, mutta kyllä se suostumus, mutta se on niin kuin tietoinen suostumus. Joo. Sitten vielä. Ja yksi kysymys nostetaan vielä viesti seinältä. Kuinka turvataan tietosuoja valinnanvapausprosessissa julkiselta yksityiselle ja päinvastoin? Hyvä kysymys. Toivottavasti turvataan ja mietitään etukäteen, miten turvataan. Eikä niin, että näissä asioissa näitä tietosuoja lähdetään tekemään hienoja systeemejä ja sitten unohdetaan se, että mitä tietoa siellä liikkuu, millä tavalla se liikkuu, kenen käytettävissä se tieto on ja onko se oikeasti suojattua salattua ne tietoja. Se pitää etukäteen, toivon, että etukäteen on hyvin mietitty tämä asia. Kiitoksia. Tässä meillä onkin mietittävää valmistelussa. Kiitos paljon, Liisa.